Matkallamme kohti pohjoista oli sateitakin, mutta se ei tahtia haitanut. Ajaessa olimme auton suojassa ja leiriytyessä oli matkavaunumme suojaisa kotimme. Rovaniemellä, joka on portti Lappiin, tapamme mukaan suosimme kotimaista, varsinkin kun se kestää kilvan. Emmekä unohtaneet täyttää tehokaasusäiliötämme, koska siitä huomaavaisesti kysyttiin. Rovaniemen leirintäalue on Ounaskosken partaalla. Se on vilkas ja kansainvälinen paikka. Napapiirin tuntumassa lähellä Rovaniemiä valmistaa taiteilija Montel Saanio kuuluisia raanujaan, joille hän antaa usein Lapin tuntuiset nimet. Nämä ovat Loitsu ja Sulka, Rakotuli, Ahku, joka tarkoittaa isoäitiä lapiksi, Maddarahku eli jumalaäiti, Pahta eli kallioseinämä ja Lapin syksyisiä värejä tarkoittava Ruska. Toisen kuuluisen Lapin taiteilijan Reidar Särestöniemen tapaamme Kittilässä. Hän vei meidät tiettymän taipaleen takana olevaan hanhien vartioimaan vanhaan kotitaloonsa. Täällä erämaan rikkumattomassa rauhassa hän luo taidettaan. Yhä pohjoisemmaksi käy matkamme ja saavumme Pallastuntureille, jonka kilometrin pituiset mäet automme nousee kevyesti. Leiriydymme ylös tunturin rinteelle puurajalle, jossa saamme nukkua kevyen raikkaassa ilmassa. Alempana rinteellä suot kukkivat parhaillaan ja tullessamme Pallasjärvelle saamme nähdä, miten heinää korjataan ikivanhaan tapaan sapilailla latoon kantaen. Täällä onnistuimme näkemään, miten eräät saavat kalaa, kun itsestämme ei ole muuhun kuin sen intohimoiseen syömiseen. Sitä me sitten nautiskelimmekin ylhäällä tunturilla matkakodissamme. Lapin sinen jatkoimme matkaamme kohti Kilpisjärveä. Lappalaisten pyhä saana jäi taaksemme ja ylitettyämme Norjan rajan lähdimme laskeutumaan kohti Atlantia. Tunturi Koivikosta ilmestyy tienvarteen lappalaisperhe. Siinä sitten jutusteltiin selvällä suomen kielellä ja ihmeteltiin Komsiossa olevaa kuopusta. Matkakotimme herätti ihastusta. Tuollainen se meilläkin pitäisi olla. Saimme tietää heidän asuinkotansa olevan aivan lähellä ja tietenkin menimme vastavierailulle. Ja jos heillä oli ihmettelemistä meidän kotimme suhteen, niin vielä enemmän ihmettelivät lapsemme heidän alkeellista kotaansa. Outia ujostutti niin kovasti, että piti mennä vaunujemme suojaan sovittamaan lappalaismyssyä, joka vaihtoikin sitten omistajaa.
Pieneltä miehen alulta ostettiin muistoesineiksi Outille laukku ja Timolle hylje, ja matkaa jatkettiin tyytyväisinä. Vuohet tulivat vuorostaan verottamaan matkalaisia, sinne menivät lasten murheeksi keksit ja kartta, jonka eräs niistä sieppasi poskiinsa ovenraosta. Pohjoismaiden suurin betonisilta on Tromsassa, pituutta lähes 2 kilometriä ja korkeutta 43 metriä. Vilkkaassa katuliikenteessä on oman Volvomme lisäksi jouhivolvo, kuten olen kuullut Lapin tukkijätkien hevosta nimittävän. Suolan ja leventuoksuisen meren partaalla olevalla leirintäpaikalla majailimme ne ikimuistettavat Tromsan päivät. Näkymä vuoteestamme aamulla herätessämme oli nautinnollinen ja meren raikkaassa ilmassa oli mukava käyskennellä rantakivillä. Kaupunki tarjosi paljon nähtävyyksiä niin lapsille kuin aikuisille. Tämä satama on ollut monien arktisten tutkimusretkien lähtöpaikka. Ja tänne liittyvien sankareiden nimistä on suurin Roald Amundsen. Pysäköintipaikalle jättämämme matkakotimme pienenemistään noustessamme tunturihissillä korkeuksiin. Siellä alhaalla pikku Ilkkamme taas oli päiväunillaan. Sataa 20 metriä korkealta katsoen suuri siltakin oli kovasti kutistunut ja sen alta menevä sotalaivakin oli vallan mitätön. Sateisena aamuna olimme todistamassa, miten nopeasti 56 tonnia painava valas nostettiin merestä, nyljettiin, vuodittiin rasvamargariinin teollisuudelle, hetulat irroitettiin ja lihat kärrättiin pois niljakkaalta sillalta. Hetken kuluttua olivat jäljellä vain kalutut luut. Paluumatka oli yhtä antoisa kuin tulomatka. Ja kun aikoinaan saavuimme kotiin Helsinkiin, eivät lapset muuta tehneet kuin kysyivät, milloin taas lähdemme. Niinpä olemme koko perhe yhdessä haaveilleet tulevista matkailuvaunuretkistämme. Olemme sen vannoutuneita ystäviä. Matkallamme kohti etelää koimme jälleen Lapin salaperäisen sinen. Lapin ruska houkutteli minut vielä syksylläkin matkaan ja saatoin ilokseni todeta, että tehokaasulämmityksellä oli matkakotini lämmin pakkasellakin. Värikylläinen ruska jäi lähtemättömästi kangastelemaan muistoissani.